hahmokeikkaa? Ei. Stökiksellä. Niin, ei. Trumpia kysellään joka paikkaan kyllä. Mitä että? Trumpia kysellään joka paikkaan kyllä. Oi, niin mä ajattelin, että sä olisit saattanut saada itse asiassa myöskin ihan aina Inkeri Ankeisenakin hahmokeikkaa. ei puhuta niistä pilvin kuulle, hei. Sä oot alkanut ottaa pilvinkeikat vastaan? Kyllä, kaikki. Loistavaa. Ilmanko se ei ole tullut Managerina. Juuri. Pitäähän sitä jotenkin syödä. Rakkaat ystävät, ei small talkia tänään, vaan mennään suoraan asiaan. Haluatteko tietää, mikä tänne illan tulikoe on? Okei, se selviää nyt, nimittäin tämä on tulikoe. Mä olen ollut teille aika kateellinen viimeisen 4 viikon ajan, kun mä oon katsonut teidän tulikoen meininkiä. Se on näyttänyt hirveän hauskalta ja mulla on ollut vähän jopa syyllinen olo siitä, että mä oon niin turvassa, joten tänään myöskin minä osallistun tähän tulikokeeseen erittäin mielenkiintoisella tavalla. Kyllä. Nimittäin minä järjestän teille, hyvät näyttelijäystäväni, minä järjestän teille kotibileet täällä Pasilassa. Ja tänne kotibileisiin saapuu hyvin erikoisia vieraita. Teillä on kaikilla edessä ne kirjekuoret, ottakaa ne käteen, mutta älkää ihan vielä avatko niitä. Minä en tiedä, mitä näissä kirjekuorissa on. Niiden sisällä on kirjoittanut meidän rakas ohjaajamme terveisiä vaan sinne autoon. Joonas Nordman on päättänyt kaikille jotkin hyvin hassut hahmot, joista te saavutte näihin bileisiin. Yksi kerrallaan tulette sisään, esitätte tätä hahmoa, joka teille on annettu niin hyvin, että minä arvaan, mistä on kysymys. Lopuksi, kun te olette kaikki tuossa rivissä, mun tehtäväni on arvata, että ketä mun bileissä suurin piirtein oli. Onko tämä tehtävä ymmärretty? Avatkaa kuoret, katsokaa omat hahmonne, älkää missään nimessä näyttäkö niitä minulle. Parska, meidän studio-ohjaaja on tuonut ne tänne. Kuoret on sinetöidyt. Näyttää siltä, että mulla on ainakin vaikeat paikat edessä. Loistavaa, mennään jonoin tulla yksi kerrallaan sisään. Tämä on tulikoe. Let's do it. No niin. Nyt Suomen kansa pääsee katsomaan, että millaista on Roope Salmisen kotibileissä. Otetaan ensimmäinen vieras siis. Tervetuloa. Kansalaiset medborgare. Hyvää iltaa, lehmä. Mikä? Lehmä. Sinä olet lehmä. Pyydistä. Lentopyydistys tänne päin. Pyydistä nyt. No niin, hyvä. Tää tuli selväksi. Mene sinne, mene. No niin, loistava, hyvä. Otetaan seuraava vieras sisään. Baby, räjäytä mut tässä. Baby. Aamuhämärässä, baby. Sä et tarvi mitään muuta kuin Kiitos paljon, kiitos. Mene, ajat. Joo. Baby, aha, selvä. Hyvä, loistavaa. Mene sinne. No niin, sitten seuraavat tyypit. Siis... Ja tervetuloa seuraamaan suoraan lähetystä täältä meidän mahtibileistä suoraan Pasilasta. Juontajana tämä illan isäntä on aivan mahtavan näköinen, niin olen myös minä, koska olen jumpannut pari viikkoa ja mahnut nykyisin vaatteisiini. Mutta meidän mahtavat bileet, ei jos mitään, odota vielä vähän, ei jos mitään ilman näitä, keitä te olette mahtavat tyypit, kun mä tunnen ja se on ollut vähän kaikenlaista hommaa. Sä voit metsityillä studiota pongaa. Mä sanon, että olen alasti. Kiitos. Sä olet ihan hauska. No niin, mene nyt. Sitten katsotaan ketä se. No niin, tervetuloa. Mistä sun foliohattu on? Mikä? Foliohattu! En tiedä! Lainaa puhelinta, tuolla jäi kaveri auton alle. Mitä? Lainaa puhelinta! Niin, miten tää foliohattu liittyy siihen, että joku jäänyt auton alle? Ole ihan hiljaa. Supo kuuntelee. Mut kuka jäänyt auton alle? No yksi kaveri jäi. Pitäis soittaa apua. Aha. Viranomaisille. No ota tosta puhelin. Laitatko sen tonne folio-laatikkoon? Voitko painella näppäin? VTC-isku ei muuten ollut mikään isku. Okei, niin. Selvä homma. Joo. Joo. Voit sä puhua, kun en uskalla. Mitä mä sanon niille? No pyydät apua tänne. Apua? Pistä toi foliohattu. No niin hyvä, selvä homma, katsotaan. Noin, kukas sieltä sitten tullaan? Tervetuloa. Moikka. Oi, eiks Raija-täti on vielä tullut? Raija-täti, no hän on varmaan ihan matkalla. Niin, äiti ja iskä käski sanoa terveisiä, että niin, ne tulee vähän myöhässä. Että ne tulee vähän myöhässä, kun ne jäi kun ne jäi katsomaan putausta, kun se lauantai sinne Selvä, hyvä, kiitos. No
No niin, sieltä on viimeinen tyttö. Ei kun box. On sota ja luodit lentelee, mutta silti sinua rakastan. On sota ja luodit lentelee, oi komea mies. Anna mä piirrän sut, laitan suhun nahkaa päälle, nahkaa päälle, nahkaa päälle, Mamma mia, kaikki niin kolmiulotteita. Bling, bling, sieni, plats. Pahin viholliseni, minne olet laittanut prinsessan? Hyppää, viemäriputki, hyppääpä sinne ja kuku, ping, ping. Onks tää tässä? Ping, Hyvä, kiitos. No niin, tulkaa vähän lähemmäs siellä, tulkaa lähemmäs. Mä arvaan, ketä te olitte. Alright, no niin. Elikkä lähdetään täältä nyt sitten, Herra Jumala, mä enää muista. No niin, sä olit varmaankin Tarja Halonen, joka keinosiementää. Oliko näin? Kyllä. Keinosiementää Tarja Halonen. Sitten sä oot Elli Halo, joka saa, silloin täitessä saa täitartunnan, tai täipäässä oleva Elli Halo, eikö niin? Joo, täitä. Jolla on täitä. Joo, kyllä. Huh. Oikein Sitten sä olit Roope Salminen, mutta olit sä ikääntyvä Roope Salminen. Kyllä. Joo, kyllä. Sitten mitä sä tee vähän vielä? Eikö sä oot salaliittoteoreetikko, jonka kaveri on jäänyt auton alle? En mä oikein tiedä. No vähän sinne päin. Piti soittaa apua, mutta ei Kyllä, uskalla, koska kyllä, siellä näin olet, on, se ei näin usko on. justa. No niin, sitten sinä olet kylään tullut sukulaistyttö, joka on salaa velociraptori tai joku muu dinosaurus. T-Rex, juuri näin. Sitten luodit lent. Onks tää joku artisti, mitä mä en niinku tiedä, kello on tommonen biisi? Ei. Sä olit musikaalihahmo, musikaalitähti, joka on sodan kesken. Musikaalikirjailija, mikä kirjailija? Joku muu. Viirtää komeita miehiä nahka-asuissa mielellään. Tom of Finland. Sä olit vaan Tom of Finland. Kyllä. Tom of Finland musikaali. Tom of Finland musikaali, juuri näin tietenkin. Ja sitten sinä olit yksinkertaisesti vaan minun suosikki-italialainen Buffonin jälkeen, eli Super Mario, eikö niin? Kyllä. Huhhuh. Loistavia esityksiä nyt. Tässä tarvitsee juontajakin pienen happitauon, eli käydään ihan pienellä katkolla, jonka aikana meidän studioyleisö täällä Pasilassa saa äänestää, että kuka suoriutui tästä tehtävästä parhaiten. Ja saa itselleen tuon himoitun immuniteetin. Ja please siellä kotona twiitatkaa hashtagillä putous, niin mekin tiedetään, että mitä te tästä jaksosta tykkäätte. Mä menen saman tien kaivamaan kännykäisiä ja katon Twitteriin. Kiitos paljon, nähdään ihan kohta.